Hei kaikille, mun nimi on Maria Vuorma ja oon Harjavallan seurakunnan lähetystyöntekijä yhdessä mun miehen Mikon kanssa ja on tänään pitämässä teille hartaushetkeä Facebookissa. Ja kun me mietin tämän hartauden aihetta, niin päädyin lopulta siihen tulokseen, että mä haluan puhua semmosesta asiasta, josta me koen, että me itekin tarvisin kuulla. Tää korona-aika on kyllä tuntunut myöskin meidän elämässä. Papua-Uudessa-Gineassa se tuntui sillä tavalla, siis siellähän ei viime vuonna juurikaan korona kovin paljon levinnyt. Mutta koko aika oli niinku se semmonen paine taustalla, että no milloin se alkaa ja niinku koko aika varauduttiin monella eri tavalla. Oli suunnitelma ABC ja pitääkö lähteä maasta kotimaahan ja jos pitää lähteä, niin onko lentoja saatavilla. Jos lentoja on saatavilla, monesti ne viime hetkellä sitten kuitenkin kaikki lennot peruuntu. Elämä oli aika semmoista vielä normaaliakin arvaamattomampaa. Me tultiin Suomeen joulukuussa. Tämä oli ihan meidän normaali Suomi-jakso. On ollut kyllä jännä huomata, että ei tämä Suomessa olokaan oikeastaan tunnu paljon helpommalta. Että on aika outoa olla Suomessa, kun samaan aikaan me ei voi käydä seurakunnissa kiertämässä. Ei nähdä ihmisiä kasvoista kasvoihin, ei voi juurikaan tavata sukulaisia. Tämä on aika outoa aikaa, että käytännössä nyt kun me asutaan täällä Suomessa, niin me ollaan ihan yhtä eristyksissä kuin mitä me oltais Papua-Uudessa-Gineassa. Iso mullistus tää virushomma on kyllä ollut ihan ympäri maailmaa. Mä halusin valita jokaiseen slaidiin raamatun kohan. Ja tää ensimmäinen raamatun kohta on psalmista 31. Herra, ole minulle armollinen, olen hädässä. Silmäni ovat surun sumentamat. Olen loppuun uupunut. Elämäni kuluu murheessa. Vuoteni katoavat huokaillessa. Voimani ehtyvät rikkomusteni tähden. Luuni riutuvat. Tämä toinen slaidi. Halusin tällä kertoa sitä, että kun monesti keskittyy niihin oman elämän murheisiin ja semmoisiin pieniin asioihin, niin sen sijaan joskus tekisi hyvää miettiä, kuinka paljon suurempi Jumala on. Et ensinnäkin Jumala on luonut maapallon, mutta myöskin avaruuden, kaikki ne tähdet, planeetat. Ja kuinka suuri meidän Jumala on, jos miettii, että avaruus on niin valtava. Ja Jumala on vielä paljon sitä suurempi, mittaamaton. Ja vaikka tällä hetkellä tuntuu, että koronavirus on pistänyt koko maailman vähän sekaisin, mutta Jumala on silti suurempi ja kaikki tämä on kuitenkin Jumalalla hallinnassa. Ja tähän me valittiin tämmöisen raamatun kohdan psalmista 96. Suuri on Herra, ylistäkää häntä, pelätkää häntä, hän on Jumalista korkein. Eivät ole jumalia toisten kansojen jumalat, mutta Herra on taivaiden luoja. Hänen on loisto ja hänen on kunnia. Hänen pyhäkössään on voima ja kirkkaus. Sitten kun miettii, että mikä elämässä on oikeasti kaikkein tärkeintä, lähetystyöntekijänä tietysti ollaan evankeliumin äärellä aika useinkin, että niinku se on se työn peruslähtökohta, mutta aika usein kuitenkin ne arjen murheet sit peittää allensa sen kaikkein tärkeimmän. Alun perin Jumala loi meidän maailman täydelliseksi ja täydellinen se ei kuitenkaan tällä hetkellä ole. Moni miettii ehkä, että miksi pitää kärsiä, miksei kaikki voisi vain olla hyvää ja ihanaa. Mutta meidän tämä maailma on synnin alla. Jokainen meistä ihmisistä on synnin alla. Ja
sen takia tämä meidän maailma ei koskaan voi olla täydellinen. Jumalan rakkaus on se, joka muutti kaiken. Eli kun Jeesus tuli ja kuoli meidän syntien tähden, niin mitä ikinä tässä maailmassa tapahtuu, niin me voidaan olla varmoja siitä, että ollaan menossa parempaan päin. Raamatussa luvataan, että se, kuka uskoo Jeesukseen, saa iankaikkisen elämän. Tämmöinen Raamatun kohta ensimmäisestä Johanneksen kirjasta luvusta 5. Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän, ja tämä elämä on hänen pojassaan. Jolla on poika, sillä on elämä. Jolla ei ole Jumalan poikaa, sillä ei ole elämää. Tämän takia me lähetystyötä tehdään, jotta ihmiset ympäri maailman sais ymmärtää tämän Raamatun kohdan ja löytää elämän. Me aika usein muistutan itseäni siitä, että Jumala on meidän isä. Ja jos ajattelee, että maallinen isä, joka on hyvä isä lapsellensa, niin suojelee, varjelee, auttaa, että se lapsi ei mene vaarallisiin paikkoihin ja huolehtii niistä perusasioista, että on turvallinen ympäristö elää ja olla. Niin samalla lailla meidän taivaallinen isä pitää meistä huolen. Se ei tarkoita sitä, etteikö olisi myöskin niitä vaikeuksia, mutta niiden vaikeuksien keskellä Jumala pitää meistä huolen. Tämä on Efesolaiskirjeestä, luvusta 3. Minä polvistun isän eteen, hänen, jonka asemaa jokainen isän ja lapsen suhde taivaassa ja maan päällä kuvastaa. Rukoilen, että hän sanomattomassa kirkkaudessaan hengellään vahvistaisi ja voimistaisi teidän sisäistä olemustanne. Näin Kristus asuu teidän sydämissänne, kun te uskotte, ja rakkaus on elämänne perustus ja kasvupohja. Me voidaan kaikki meidän huolet ja murheet tuo taivaan isän eteen ja luottaa siihen, että hän kuulee ne ja hyvän tahtonsa mukaan sitten toteuttaa sen, mikä on meidän kannalta hyvä. Ja sitten toisinaan myöskin joitain pyyntöjä jättää toteuttamatta, koska me ei ihmisenä aina tiedetä, että mikä on se Jumalan näkökulmasta oikea ratkaisu asioihin. Muutamia rukouspyyntöjä voisin teille jättää. Tällä hetkellä Papua-Uudessakin, jossa koronavirus leviää tosi aggressiivisesti. Ja se on kieltämättä hiukan pelottava ajatus, että kun ajattelee, että yhteiskunta, jossa ei terveydenhuolto ole kovin hyvissä kantimissa alun perinkään, niin sitten tämmöinen mullistus siihen päälle tarkoittaa sitä, että se koko järjestelmä on hyvin pian polvillaan. Meillä on useita työkavereita tällä hetkellä Papua-Uudessakin, jossa heidän elämään tämä vaikuttaa kovasti. Suomessa kuitenkin, jos jotain sattuu, niin voi mennä sairaalaan ja on niin kuin saatavilla sitä inhimillistäkin apua. Mutta monilla lähetyskentillä ollaan aika lailla silleen niin kuin kirjaimellisesti Jumalan kämmenellä, että jos jotain sattuu, niin inhimillisiä keinoja ei välttämättä ole kovinkaan paljon. Raamatun kohdaksi me valittiin tämmöisen Filippiläiskirjeen luvusta 4. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa Jeesuksessa. En tiedä, kuinka moni teistä kuulijoista tietää, missä Papua-Uusi-Guinea on. Tämä taustalla oleva kuva on otettu Ukarumpan lähetyskeskuksessa, jossa mun miehen Mikon kanssa tehdään töitä Raamatun käännöstyön järjestölle. Ja Papua-Uusi-Guinea sijaitsee tuolla Australian yläpuolella. Eli siellä me enimmäkseen ollaan. Ja nyt sitten Suomi-jaksolla Suomessa. Tämä on mun esityksen viimeinen kuva. Ja tällä kuvalla mä halusin kertoa vähän meidän tulevaisuuden suunnitelmista. Alun perin aikataulu oli se, että oltaisiin lähdössä heinäkuussa takaisin Papua-Uuteen-Guineaan. Mutta koronavirus
juttujen takia. Täytyy myöntää, että se aikataulu on ehkä optimistinen. Meidän täytyy eka saada koronavirusrokotteet. Meidän täytyy saada uudet työviisumit, uudet passit. Ja tällä hetkellä kaikki etenee jotenkin hitaasti. Tai on vaikea saada asioita tehtyä ja valmistauduttua siihen lähtemiseen, kun itsellä on koko aika semmoinen olo, että heinäkuu ei ole vielä se aika, jolloin ollaan sitten lähdössä. Ja tietysti myöskin Papua-Uudenkinen koronatilanne siihen sitten vaikuttaa. Siihen vaikuttaa myöskin kansainvälinen lentoliikenne. Tällä hetkellä lentolippujen saaminen on todella, todella vaikeaa. Se, että pääsee lähtemään, niin siihen on hyvin monta semmoista asiaa, mitkä täytyy kaikki toteutua, jotta sitten voidaan lähteä. Tällä hetkellä ollaan ihan hyvillä mielin Suomessa ulkoilla ja nauttia suomalaisesta ruuasta ja niin kuin meidän yhteiskunnan järjestelmällisyydestä ja semmoisesta monista niistä asioista, mitä sitten Papua-Uudessa-Guineassa ei ole. Mutta se on jännä. Kyllä meidän sydän on vähän niin kuin kahdessa paikassa yhtä aikaa. Et silloin kun on Suomessa, niin on ikävä Papua-Uuteen-Guineaan ja silloin kun on Papualla, niin sitten on ikävä Suomea. Ja tämä on varmaan monien muidenkin lähetystyöntekijöiden semmoinen juttu, että on tavallaan koti kahdessa paikkaa. Kiitos, jos jaksatte pitää meitä rukouksissa. Muistakaa Papua-Uutta-Guineaa ja meidän työtovereita siellä, että se näissä olosuhteissa ne stressitekijät on siellä aika korkealla. Mukavaa päivänjatkoa kaikille. Moi moi!